Okei, ja tervetuloa Hankoon. Hankoon, ja mukava nähdä, että näin paljon porukkaa kansallisen osakilpailusta on meidän oma ennätys, että päästään yli 50, 53 osallistujaa. Leuto tuuli, sun kasvojasi valo hellii. Kaunis hani, sun jahdin kannella se kellii. Baarimikko uuden kylmän drinkin sulle tarjoo. Ultravioletin ihon pääsyn estää päivää varjoo. Mitä teet kun jahdistasi pohja puuttuu? Ei mitä teet kun mastostasi näkyy huippu? Meri, vallan musta synkä meri. Vallan musta synkä meri. On alla musta synkä meri. Ei pidä pinnalla se vaikka kelluu. Kellut ja ikkeet meressä ja huuhallat sä villiin. Ei auta vaikka pankkitilillä on monta milliä.